Hei ja tervetuloa Casa de Louvekkari-Strömman asuntoon. Tää saattaa olla konseptina ei niin tuttu monella ihmisellä, mutta tätä sanotaan siis asundoksi. Ja täällä asutaan. Mä haluaisin viedä teidät pienen kierrokselle ja myös esitellä tällaisia sisustuksellisia ratkaisuja, mitä täällä on tehty. Niin kuin esimerkiksi tää kätevä hedelmä- ja makeishylly, joka on sijoitettu tähän eteiseen niin, että välillä jos tuntuu vähän uuvuttavalta herätä ja mennä ulos, niin täältä on hyvä ottaa kaalium täyteinen banaani tai riisikakku, niin päivä sujuu niin paljon paremmin. On myös sokerittomia vaihtoehtoja niille, joillekaan makeishammas ei samalla tavalla kolota. Mennään eteenpäin kuitenkin. Maistuuko pätkis? Anteeksi. No. Tässä on kuitenkin pieni WC tai this is where the magic happens, niin kuin mä tapaan sanoa. Ei mennä nyt sinne. Mennään tähän salin puolelle. Täällä on asioita, jotka me olemme tuoneet tänne, mutta myös vähän outoja asioita, niin kuin tää iso hylly, mikä oli tässä kun me muutettiin. Ja tää ei saa siirrettyä. Mä en oikein pidä sitä kätevänä, koska siinä on loppujen lopuksi tosi vähän säilytystilaa. Et ainoa, mihin sitä nyt käytetään, on näiden kauraryhmien säilyttämiseen. Mutta jonain päivänä tähän olisi hyvä saada lastunlevyiden vaatekaappi. Joka tapauksessa graafikkona täytyy sanoa, että talon sydän on tietenkin tää kulttuurin tyssi ja kirjahylly. Mä oon lukenut uutisissa, että kirjahyllyt on menossa poispäin, mutta ei tässä taloudessa. Ja täältä löytyykin sellaisia klassikoita niin kuin Tallipiellikkö by Kasper Strömman. Uusi kirja. Tää on kultaa. Mä voin suositella tätä kirjaa. Onhan täällä tietenkin muutakin. Niin kuin, Kasper Strömman Illustrated Design Encyclopedia. Taitaa olla varsinainen kulttuurikoti. Joka tapauksessa onhan täällä tietenkin, täällä on myös muuta kuin hengenravintoa. Pidän Pepsi Maxia täällä ylhäällä. Jos joskus on vähän uupunut, niin kiva kun marsu aivastaa ja purkkis jahtaa. Onhan täällä toki taidettakin. Niin kuin tämä teos ilahduttaa minua erityisen paljon, koska jos katsoo tarkkaan, niin voi nähdä pienen peeniksen muodon tässä koiran naamassa. Ja en tiedä muista, mutta ainakin mä pidän sitä tirskahduksen arvoisena asiana. Tämä koko huonehan on jaettu tällaisiin erilaisiin vyöhykkeisiin. Tämän nimi on tietokonevyöhyke. Tai niin kuin mä sanon, this is where the magic happens. Se tapahtuu pienesti tällä pienellä tietokoneella ja isosti isolla tietokoneella. Ne on hyviä. Ja meillä on myös tämä niin kuin P-vyöhyke eli pusikki, missä on pusikkilaitteisto. Tämä on ergonomisesti suunniteltu niin, että levyt on käden ulottuvilla niin kuin Charlestonia humppadumppamalliin. Meillä on päivätanssit ja unohtamatta yön romantiikkaa eli kutumusiikkia. Mutta mä aionkin tästä nyt virittäytyä tunnelmaan. Ihan tosi kiva, että kävitte. Tulkaa toistekin. Ja jos tää olisi myynnissä, niin tämä olisi varmaan tosi houkutteleva. Ei täältä kukaan ole muuttamassa.